Tasa-arvosuurlähettiläs Anne Lammila. Ulkoasiainministeriö on julkistanut itse asiassa juuri eilen useita tasa-arvotekoja. Mitä nämä ovat? Joo, meillä on siis koko ulkoministeriö mukana tasa-arvotalkoissa. Eilen julistettiin muun muassa ministeri Timo Soinin ja ministeri Kai Mykkäsen tasa-arvoteot. Ja Soini on tässä naisiin kohdistuvaa väkivaltaa vastaan. Hän liittyi Euroopan unionin tasa-arvoinstituutin White Ribbon-hankkeeseen. Ja hän sitoutui puhumaan kouluissa, työpaikoilla, vaalikampanjassa ja muualla sitä vastaan, tai sen puolesta, että estettäisiin ja poistettaisiin naisiin kohdistuva väkivalta. Ja sitten taas Kai Mykkänen, ulkomaankauppa- ja kehitysministeri, sitoutui siihen, että kun on kyse ulkoministeriön järjestämästä tilaisuudesta, niin siellä ei nähdä enää pelkästään naisista tai miehistä koostuvia paneeleja. Näkyvätkö nämä? Näkyvätkö nämä teot jotenkin myös Suomen ulkopuolella? Oletteko saaneet niille kaikua tuolta maailmalta? Joo, tämä oli se vitsi, että kun me ollaan, tietenkin toimitaan ministerinä täällä Suomessa ja tehdään aika paljon täällä, mutta sitten meillä on tämä verkosto, 89 edustustoa, jotka voi levittää tasa-arvon sanomaa. Et vaikka meistä joskus tuntuu, varsinkin meistä naisista, että ei olla päästy niin pitkälle kuin oltaisiin haluttu, niin maailmanlaajuisesti kuitenkin Suomi on aika pitkällä ja meidän kokemuksista ollaan kovasti kiinnostuneita. Ja mun omassa työssäni mä kerron niille, jotka on kiinnostuneita, että miten me ollaan tehty tämä, että naiset voi olla työelämässä ja voi olla myöskin perheen perustajien tai voivat tehdä lapsia ja elää perhe-elämää. Ja meidän edustustot maailmalla, niin ne on saanut, siis kaikki on saanut vapaasti kertoa, että mikä olisi semmoinen hyvä idea nimenomaan niin kuin siellä maassa. Ja meillä on ihan hirveän kivoja esimerkkejä, että esimerkiksi Abujassa, Nigeriassa, niin siellä on koodausbusseja, ja siinä suositaan sitten, että myöskin naiset ja tytöt on kouluttajina. Ja sitten taas esimerkiksi Singaporessa niin on Women in Tech. Eli me ollaan hyvin vahvasti tämän puolesta, että naiset ei pelkästään vaikka opiskelisi matematiikkaa, luonnontieteitä ja teknologiaa, mutta myöskin tekisi töitä niillä aloilla. Ja sitten meillä on ihan tämmöisiä, liittyy niin kuin henkilöstöhallintoon, että entistä paremmin talousarvioesitykset tehdään niin, että sukupuolin näkökulma on mukana ja paljon, paljon muuta. Eli Suomi ja on meillä tällainen... on, joo, mun piti sanoa, että tänään me ollaan saavutettu, tai meillä on 141 tasa-arvotekoa koossa, ja mihin vielä päästäänkään? Pitkälle päästään, kiitos.